Mansen mörinöillä menossa mukana myöskin Novatron ja haastattelussa Teemu Virtanen. Teemu, mitä kuuluu? Ihan hyvä, kiitoksia. Hyvät fiilikset. Ensimmäinen päivä ja pari tuntia takana. Joo, pari tuntia on takana ja se tästä lähtee varmaan eteenpäin. Mansen mörinöitä vietetään nyt 15 kertaa, eli perinteikäs tapahtuma. Kuinka monta kertaa sä oot ollut mukana? Vai onko ensimmäinen kerta kyseessä? Kyllä mä 7-8 kertaa on varmaan ollut. Että muutama kerta, mutta nyt on tietysti ensimmäinen kerta täällä, kun tämä vasta avattiin tänään. Mutta muut paidat on tullut kierrettyä. Kuulostaa hyvältä. Puhutaan hiukan näistä teidän tuotteista. Mitä löytyy tästä meidän vasemmalta puolelta? Tässä on meidän ihan perinteinen 2D-mittalaite kaivinkoneeseen. Ja tämä on oikeastaan kolmas versio tästä kyseisestä laitteesta. Että tätä on parikymmentä vuotta sitten tuli ensimmäinen versio. Ja tämä on tosiaan ihan perusidea tässä on se, että voidaan kauhanjärjellä laittaa johonkin tiettyyn paikkaan, painaa nollauspainetta tuosta ja sen jälkeen nähdään sitä syvyys ja etäisyys siihen nollattuun paikkaan. Eli käytännössä voidaan tehdä pieniä kaivantoja, voidaan tehdä laserin kanssa töitä, tänne tulee laservastaanotin tänne puomiin kiinni ja helpottaa sitä kuskin arkea jonkun verran. Että. Helpotatte kuskin arkea, kuulostaa hyvältä. No sitten kun tehdään käännös tänne päin, niin mitäs täällä? Tässä on tämä meidän päätuote oikeastaan nykypäivänä, mitä enimmäkseen myydään. Tämä on ihan täysverinen 3D-koneohjausjärjestelmä kaivinkoneeseen. Ja tämä on nyt julkaistiin itse asiassa tämä versio tuolla. Mitäs messut ne nyt oli? Maxpossa syksyllä tämä uusin ohjelmistoversio. Ja tässä nyt sitten, tänne tosiaan voidaan mallintaa ihan raidenäyriset työt, mitä vaan ikinä etsitään kaivinnolla tehdä, eli kunnallistekniikkaa, isompaa väyläprojektia ja sun muuta. Ne tulee suunnittelijoilta, tulee kuvat sinne valmiina. Sen jälkeen nähdään kaivinnolla siinä työmaa suunnitelman päällä. Ja tässä meidän uudessa ohjelmistossa, niin siellä näkyy kaikki. Esimerkiksi tämä on yksi kunnallistekniikkaprojekti Rovaniemeltä muistaakseni taisi olla. Niin siinä näkyy, meillä on tämmöinen profiilinäyttö, siinä näkyy jokainen tien eri rakennuskerros samanaikaisesti tuossa ruudulla. Ja sitten jos tuossa zoomataan lähemmäs, niin sinne tulee kaivinnolla sinne näytölle. Eli käytetään kiihtyvyysantureita tässä koneen puomistossa, koneen peräpuntin päälle tulee DNSS-paidantimet. Ja paidannuksen avulla tietysti se kone aina sitten näkyy niin on koordinaateilla siinä oikeassa kohtaa. Eli jos mä tuosta heilutan rauhaa tuolla, niin se näkyy, kun puomi liikkuu tuossa. Ja jos se kone pyörisi tuossa ruudulla tai siellä työmaalla, niin se näkyy kaikki pyöritysliikkeet sun muuta. Eli se on aina oikeassa paikkaa. Ja tästä sitten sen mukaan, että mitä se kuski on rosterit tekemässä, niin se valitsee oikean pinnan. Eli jos mä painan alaspäin, ollaan leikkauspinnassa. Ylöspäin painetaan, ollaan suodatinderroksessa. Jälkärään ylöspäin, ollaan kantavassa pinnassa. Kuskilla on koko ajan oikea tieto, että mitä sen pitäisi siellä työmaalla tehdä. Se seuraa näitä profiiliviivoja täällä. Jos haluaa tarkemmin nähdä, niin toi näyttää korkoeroa koko ajan sen kauhan mittapisteen ja sen valmiin pinnan välillä. Eli seurataan kauhan järjellä näytöltä että noita viivoja ja katsotaan, että mitä sillä pitäisi tehdä. Kun työ on valmis, tällä voidaan dokumentoida se valmis työ, voidaan rauhanjärjellä näyttää, että mihin kohtaan se oikeasti tuli se tehty pinta siellä. Ja kaikki sitä voidaan langattomasti siirtää sitä tarasipäin sille suunnittelijalle ja myös tämä suunnitelma-aineisto tulee langattomasti sitten tänne meidän päähän. Eli ihan nykyaikainen järjestelmä on kyseessä. Kiitos paljon, se oli perusteellinen esitelmöinti. Teemu kertoo täällä lisää, tervetuloa siis Mansen mörinöille Real Partsilta löytyy Novatron.